Tervetuloa Miska ja Mannun maailmaan. Tänään me tehdään tunnin video. Tunnin. Ja katsotaan tää palopeli. Palopeli. Tuu äiti kasaan mun maa. Joo, mä käyn laittaa äkkiä. Aloitetaan tää palopeli kulmilla. Aina se alkaa kulmilla. Kuka ei tee kulmilla aluksi? Jes. No niin, aloitetaan. Oh! Ei, että... Mikä pois? No niin. Nyt meidän pitää etsiä nää kulmat. Tässä menee hetki. Eka. Tää aluksi kulmat, koska jos sä et tee kulmi, jos sä et etii aluksi kulmi, niin sä et ole oikeesti osakkaan palopelejä. Joo. Jos sä et kulmii. Tosta näkee, mitä me haetaan takaa. No niin. Okay. Tässä on ensimmäinen kulma. No. Nyt sun pitää vaan... Elikkä reunoja siis vai? Kulma. Okei, okay, eli neljä kulmaa. Neljä kulmaa tossa. Kulma. Mä ajattelin, että reunat ja kulmat varmaan voisi ensin laittaa johonkin omiin kasoihin, vai? No niin. Ei tässä nyt pidä rupes mitään säätää. Ei rupes säätää. No niin, lopeta jo. Kulmapaloja on. Yleensä. Neljä kappaletta. Hei nyt. Tässä on ensimmäiset 4 palaa, mitkä mä kasasin. Hyvä. Oliko ne valmiina kenties? Oh, joo. Joo. Mä pitäis ensi aluksi kääntää kaikki. No mä oon kans vähän sitä mieltä. Kerropas tässä Että, no ei kun vettä. Kerropas tässä samalla, kun etetään kulmapaloja, että miten se koulu on lähtenyt käyntiin. Ai, back to school. Back to school. Kerrohan vähän. Ei kauhean. No älä nyt. Sun kaikki YouTube-seuraajat haluaa kuulla, että mitä sun kaikki YouTube-seuraajat haluaa kuulla. Mulla tulee, joo hei, mulla tulee sitten viikossa 9 kertaa läksyä. 9 kertaa? Jos on vaan 5 koulupäivää, niin miten voi tulla 9? Ei vielä. Missä on kaikki kulmat? No täällä pitää ehtiä kuule. Käydä yksi kerralla. Onko yksi? Eka kulma? Hyvä. Toka. Onko toka? Missä on eka? Pidetään ne kaikki samassa. Noin. Hyvä, Mauno. Mä en ole löytänyt vielä yhtään. Mä olen löytänyt hyväksi. Ootko kertonut YouTube-seuraajille, että millä luokalla sä aloitit? Kolmosella. Joo, ja mitä erityisesti sillä luokalla on? Minkälainen luokka? Kato! Tadaa! Siis musiikkiluokka. Niin, siis sä aloitit musiikkiluokan. Se on hienoa. Eli olet siis musiikaalisesti lahjakas kaveri. Sinäkin. Kuka muu? Äitesihän on myös ollut musiikkiluokka. Ei ole. Kyllä on. Mutta sinä et ole musiikaalinen. No kyllä on, luulen olevani. Niin sinä luulet olevasi. Onko toi kamera vähän vinossa vai tuntuuko musta vaan? Meillä on siis semmoinen äärimmäisen hieno kamerapidike tällä hetkellä. Mutta me vaan toivotaan, että se pysyy tämän meidän tunnin, mitä me aiotaan kuvata. Katsoksä vähän, että miltä se näyttää se meidän lokaatio siellä? Niin mä yletän.
niin se on niin korkeallakin. Joo, näyttää se hyvältä. Onko hyvä? Näkyy. Palapeli näkyy, ei me näytä. Apua! Mä mennään siellä näytä seinää päin. Elikkä yksi kulma vielä puuttuu. Sitten voidaan aloittaa kasaamista. Sitten voidaan aloittaa kasaamista. Kasami. Mä samalla täällä, kun me etsitään kulmia, niin mä otan jo näitä reunapaloja käsittelyyni. Mä oon vähän niin kuin edelläkävijä. Hyvä. Siinä. Tossakin on seinä. Seinä. Siinä on seinä. Hyvä. Sitten vähän niin kuin silleen, että minkä väristä, niin mä oon myös tähän yrittänyt silleen. Mä haluaisin nyt vaan löytää se vikan kulman. No onko sä käynyt tota läpi, koska mä oon nyt käynyt tätä läpi. Mä kävin täältä, mä löysin täältä yhden sellaisen kulmapalan. Joo, no ehkä se löytyy sieltä myös toinen. Täällä on näitä. Joo, hyvä. Laita vaan tähän näin sitten, niin kato kun mä tässä samalla sitten vähän tuota... Kasailen. Ai niin, te ette kuule siellä, jos liikaa kuiskii. Tosiaan, kerroitko sä monta palaa tässä palapelissä, kyseisessä palapelissä on? Ne näkee. Tossa. Siinä on 1000. Eli tässä palapelissä on 1000. Pala. 1000 palaista. Gina. Jesus. Tuolla on tuolla. Jesus Christ. Toi kuuluu. Hyvä. Vaihdetaanko paikkoja? Ei tarvii. Mä voisin, koska mulla vähän ehkä sattuu tuonne mun jalkaan, niin mun on pakko vaihtaa asentoa. Niin tehdään pieni paikan, että vai. Nyt sinä etsit näitä, minä etsin näitä. Joo. Kyllä tästä kohta alkaa, joo. Tää ei kauaa kuule tässä tutise, kun tää alkaa olla. Joo, ja katso, että Viskakin tulee kohta live, eikö siis video. Okei. Okay. Se tulee nyt. Kohta näette pitkästä aikaa ihmisen. Ehkä, ei voi luvata kyllä. Terve. Ei se sitten halunnutkaan tulla tänne. No ei se mitään. Meillä on tällainen meillä ei ollut oikein kunnon kamerapidikettä, niin meillä on tällainen oma viritys tässä. Miska nauraa tuolla kameran takana meidän virityksille. Kun me päätettiin tälle extempore aloittaa tällainen palapelin teko video, niin tämä nyt on hei Miska muuten. Syödään sitten yhtä aikaa. Me ollaan odotettu sua, niin me syödään yhtä aikaa, niin älä aloita vielä. Ärsyttää. Miska on ihan raivoissa. Joo, kyllä. Nyt mä haluaisin löytää sen vikan kulman. Mä luulen, että se löytyy ihan näillä näppäimillä. Siis olisi ihan kiva löytää se vikan kulma. Se löytyy näillä näppäimillä. Voitko antaa ne näppäimet? Hyvin pian. Ai annatko mulle ne näppäimet? Joo. Yes. Kyllä se täältä löytyy. Uskokaa tai älkää. Veikkaan, että ne ei usko. Tästä tulee muuten ehkä ihan pikkusen Mä epätoivoisesti vaan etsin, että voisiko näistä yhdistellä. Mulla Me voitais löytää. Tullo ja selkä kippeeksi tässä asennossa, mutta ei anta se häiritä. Ei.
Äläs liikuttele niitä, kato, kun jos se sit meneekin just sinne, mistä mä olevina on jo tutkinut, niin sit menee vähän sekaisin meidän pakka. Mitä sä huudat? Huudanko mä? Joo. Anteeksi, hei. Et sä anteeksi. No, kerro vähän tota, miten sun putikset on mennyt. Ihan hyvin. No mikä on ollut kesässä kivointa? Mikä on ollut, Mauno, kesän top 3, jos pitäisi keksiä tai sanoa, niin saat miettiä aikaa. Futis. Joo. Futis ja futis. Ei saa 3 samaa, ei saa olla. Sen verran pitää olla luova. Futis on 1. Joo. Kaverit 2 ja 3 on te. Katsojat siellä. Joten tilatkaa kanava. Niin, jos et vielä ole tilannut, niin nyt on hyvä siis sauma. Jos sä katsot tätä videoa silleen, että sä käännet sun puhelimen tälleen, niin paina sit siihen alhaalla on se näppäin. Paina sitä näppäintä, please. Please. Laittakaa myös like päälle, jos ajatte katsoa koko video. Joo, ja siis mehän suositellaan katsoa tää koko video, koska teille selvii, että saadaanko me tää tunnissa tehtyä, koska tää alku on ollut näin tahmea. Mut eikö se yleensä silleen oo, että alku on aina vähän hankala. Alku on vaikea ja sit se siitä lähtee. Sivut pitää etsiä. Sivuja tässä etsitään ja sitä yhtä kulmaa. Mä luulen, että hei, aletaanko tekee niitä sivuja jo? Se kulma löytyy sit, kun se löytyy. Niin, se löytyy niinku ihan kuin itsestään sit jossain vaiheessa. Niin ruvetaan tota noit reunoja piipertämään. Kauhee nälkä. No, tässä ei mene kauaa. Ai ei, tunti. No tunti ei jopa. Siis mun puolesta ne voidaan kyllä syödä tässä niinku pitää tälleen niinku taukoa. Mä voin kohta käydä laittaa meille pikku annokset ja me voidaan pitää sille toinen syö ja toinen tekee ja sitten vaihdetaan. Ettei kuitenkaan, ei haluta, että YouTube-livessä tai YouTube-videossa ketään kuolee nälkäänsä kuitenkaan. Mm. Miska! No. Tossa se on. Missä ne muuta? Tässä. Tuutko tekee palapeliä, niin päästäis nopeammin? Hän ei tule. Okei. Okay. Jaarojukka. Reunat. Miska on niinku ihan jaarojukka. Jere. Jukka. Jukka sen Jere. 4. Kato. Hyvä. Onks noin parit? Tosta lähtee noin. Tää on ihan epätoivoton tää 1000 palapeli. No tää on vasta hei, tää on meidän ensi purasu meidän palapeli tota maratoniin. Yes. Ja meillä, hyvä. Sitten tossa on tollasia. Onks tällaista jossain? Kato. Voila, se on match. No. Ei löydy ikinä mitään. Mä väsyttää jo. Väsyttääks jo? Joo. Se on taistellaan pakko. Nyt, taistellaan nyt. Se on pakko. Täältä ei löydy ikinä mitään. Tätä vois joskus löytää. No haluutaan näitä sinisiä lähemmäs. Jes! Kato! Hyvä. Kato mitä pitkä tää on jo. Hyvä. Nyt vois sitten rupea kohta yhdistellä yhteen. Joo, vois.
vois kyllä. Täällä oli tämmönen alku. Ei, ois tullut sinne siihen. Taas. Hei tää. Kato. Näytä. Ei. Ei, ei, ei. Jes. Okei, tää etenee. Eli meillä alkaa tää muodostuu ihan selkeetä. Palapeliä. Palapeliä. Tässäkin on nyt 6 palaa. Hyvä. Mä teen nyt sellaisen oikein niin kuin tarkan karsinnan kaikista sivupaloista. Mä menen ihan yksi kerrallaan kaikki läpi sillä aikaa. Sillä aikaa sä saat tehdä sitä siellä. Last Christmas I give you my yacht. The very next day I give it away. This year always got a view of you into something special. Tässä on kyllä aika hyvin alaselkä koetuksella tässä asennossa, mutta Et kuuluuks tää tähän? Ei se kuulu. Onko se varma? Kato. Sen kulma menee tälle ikälle. Testaa. Ah joo, sit se ei kuulu. Hyvä mä oon. Hyvä. Voi vitsi. Pitäisikö meidän kaikki kulmattua? Jos on lisää. Siis meidän kaikki kulmat. No ne on lisää siellä jossain sulla. Jos mä kadotin ne, niin ei ne kaukana oo. Yks löytyy. Ja? Hei, meidän kamera on vähän. Onks se vähän tota, pitäisikö mun korjata sitä, jos et sä ihan yltä? Apua. Tuus nyt vähän auttaa. No mä tuun. Oh. Hei, 19 minuuttia on tehty palapeli, että yes! Hyvä alku. 30 minuutin syö. Elikkä enää. 10. 11 minuuttia. Ei paha, ei paha. Haa! Ding ding dang dung, ding dong dung yo. Mä joudun vähän muuttaa mun asentoa. Mm-hmm.
Mikä on Mauno sun isoin palapeli, mitä sä oot tehnyt? Tää. Mun on kans itseasiassa varmaan tää. Mä en oo varmaan itseasiassa. Se meni ihan viraaliksi. No se oli kyllä kaikkien aikojen menestys. Menestys. Ei ollut ihan... Oli tää on se! Oli tää on se. Mitä? Ei oo koskaan tapahtunut. Oli tää on se. Mitä? Ei oo koskaan tapahtunut. Jos haluat kommentoida, että jos oot palapeli ammattilainen, niin onko tähän niin kuin jonkun näköisiä ohjeita, että miten tämän niin kuin tehokkaiten saisi plärättyä niin kuin valmiiksi. Okei, tässä kohtaa eiks vois Mauno kirjoittaa kommentteihin, että mitä uskotte tässä kohtaa videota, tullaanko me tää tunnissa päihittämään valmiiksi? Saatte nyt arvuutella. Arvaa mitä mä arvaan. No. Rupujen tarinaa. Ei. Koska tässä menee tässä joku 2 tuntia, koska ei enemmänkin. Me ollaan saatu vasta tämän verran. Ja meillä on mennyt jo 19 minuuttia 20. Mutta eikö tässä ollut se, että se alkoi vaan vähän, kun tässä pitää etsiä nää. Ja tää on se työläs. Älä sekoita niitä, kun yritetään nyt saada tänne niin kuin joku tolkku. Okei, mitä mieltä sä oot? Mä luulen, että reunapalat alkaa varmaan olla aika lailla siinä. Mä oon nyt kahlannut tän läpi. Täältä saattaa löytyä vielä joitain. Mieti, että miten niin kuin pitkäksi tää palapeli menee. Niin mä rupean nyt tekemään värikollaasia, eli teen värien perusteella pieniä kasoja, että nää niin kuin, tiedätkö, löytäis niin kuin toistensa luokse. Käykö? Mm-mm. No, kyllä se nyt saa luvan käydä. Menee liian kauan. Ei mene. Tänne tulee tällaiset. Missä on tätä tällaista kirjavaa? Kirjavaa settiä. Tähän tulee veikeä tai tollaista niinku... Tollasta, joo. Joo. Sitten tähän tulee siniset palat. Ja niissäkin on eri sävyjä niissä sinisissä, mutta täytyy sitten nekin sitten... Tähän tulee sinistä. Ja tossa on tollaset violetit, ne tulee tonne. Ja niitä on tossa ja tossa ja tossa. Täällä violetit. Siniset on siellä. Tumman siniset on tossa. Tummansinisiä on tossa. Ruskee on tossa. Ruskee. Musta on tossa. Musta. Tänne toi. Sininen. Toi musta. Tuossa on tummansininen. Sitten kato tuolla nyt värin perusteella. Laitan niitä kaikki vierekkäin noita tummansinisten kanssa. Hyvä. Noin. Tuolta lähtee tollanen. Tuossa on niin kuin vähän silleen värien perusteella menee. Noin. Ja tossakin on vaalean sininen. Tuossa alkaa. Hei Mauno, älä liikuttele niitä silleen, että ne sotkee nyt näitä kasvoja, mitä mä yritän tässä. Mua syttää. No niin. Se on välillä sellaista. Ruskee. Mene nukkumaan. No et nyt varmaan me kesken live mitkään nukkumaan. Live. Eiku siis video. Tummansinista. Se on kauhean live. No mä puhun, kato. Kello on kuitenkin jo 8, niin mäkin rupean katon väsähtää. Niin mä... Kello 8. No melkein. No ei se varmaan 6, mutta... Kello 6! No joo. Kiitti. Mulla riitti. Kiitti. Kello onkin vasta 6, niin eihän tässä ole hätiä mitään. Mise, tuu auttaa! En tule.
Miksi? Miksi? Mutta miksi? Tuu kertoo, mitä sä oot duunannut tänään. En tuu. Miksi? Jos pienempi palapeli, niin me oltais varmaan tehty tää jo. No mutta meillä on, käs kattoo paljon meillä on meidän videossa vielä peliaikaa. We do. 4 minuuttia, niin on syömisaika. Yes! Oh. Ai 4 minuuttia. Joo. Miten tota... Tee se vähän aikaa, se palapeli mä vähän huilaan. No joo, tässähän mä tätä yritän. Mä otan nää mustat kerran kaikki. Kello on vasta 6. Mä oon kuitenkin herännyt tänään 7. Heräsikö se on 7? Joo. Sä oot ollut sitten. Se on jokessa heräillä. Monet sä heräsit? Varmaan joskus 8 aikoihin. Oisko ollut? En mä saanut sen jälkeen enää unta sit naisille. Ei oo mitään tekemistä, siis mä kävin oikein mun puhelimen. Hyvä. Siitä se muodostuu. Nyt mä käyn kattoo aina. Käys kattoo paljon meillä on peliaikaa jäljellä. 33 minuuttia. Niin kuin ei mitään tehdä. 30 minuuttia vielä tätä palapeliä. Onko me 30 minuuttia aikaa siis saada tää suorit? Joo. No sit rupes kähmimään näitä palasia. Älä liikuttele noin vaan. Tee niitä kasoja, rakas mussukka. Tota keltaista tulee tuohon noin. Keltaista. On tossa. Keltaista. Hyvä. Hyvä. Minuutti, et on syömisaika. Hei, älä pompi siihen, Julka, no, kato, kun... Noin, se oli joku kärpäinen. Joo, ja sitten kato, sit kun sä tähän vahingossa mulohat, niin meidän ennätys menee vielä. Joku ammatti on tehnyt tätä tyyli jossain 50 sekunnissa. Ai joo vai? Ei joo. Tää varmaan, siinä menee varmaan joku 25 minuuttia tässä. Kerääpäs noita tummia palasia tuolta, niitä on aika paljon. Tummia palasia. Pitää löytää pakoista. Ja miten nää niinku, miten nää tällaiset palaset niinku, et mihin nää menee teidän mielestä? Kertokaas vähän vinkkejä. Ehkä tiiä. Ai tiiä. Okei. Menee tähän hevosen korviin. Syömisaika. Joo. Äiti. Joo, tässä hetki. Meillä on syömisaika. Tunnin palapeli, nyt se on puolivälissä, niin sinnitellään.
sitten kato, päästään syömään ja sitten mulla on kauhean nälkä. Niin mullakin. Mut kyllä me nyt taistellaan. No. Mulla ei riitä keskittyminen. No niin. Tästä ei tule mitään. No tästä ei näköjään tule. Kato, se on nyt siinä. Yes. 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 Onko se siinä? Ei. Ei. Onko se tuo vielä? Oh. Ei ole. Eikö mukaan? Ei. On se! Onko se? Oh. Mahtavaa. Hyvä dyyni, hei. Yes. Hyvä. No nyt se rupeaa rullaa. Kato, happaa. Yes. Onko oikeesti? Hyvä. Ei oo. Ei oo. Onks tää sun mie? Tää on vähän täällä tälleen. Mm. Onhan tää kaikistakin. No ei se kyllä varmaan oo kyllä siihen. Mutta kokeilis nää kaikki. Tässä on nää palo. Joku näistä siihen käy. Tää menee tohon tosi helposti. Ei nää mee. Hyvä. Mä kokeilin sitä. Mikäs toi? Nyt minä tarvin sellaisia paloja kuin tällaisia. Hyvä. Niin. Missä täältä voi löytyä palakia? Minä tarvitsen palakia. Mä tuon äiti oikeasti hulluksi, kun mä teen tätä palakia. Minä olen nyt hulluksi. Me ollaan palkkatilla hulluksi. Nyt meni tohon. En mä jaksa. Tohon meni yksi. Täällä on aika paljon noita sellaisia paloja.
tää kuuluu tän. Sinisiä. Eli? Hyvä. Huva. Noita! Tää peli on ihan noidan tekemä. Joku noita on tehnyt mahdottomaksi. Ihan mahdotonta. Ihan mahdotonta. Ai se suuta. Tääkö mä katsoa paljon aikaa täällä? Okei. 40 minuuttia. No niin. Tossa on nyt tollasta niinku meininkiä. Mä veikkaan, että me ei saada ihan tätä palapeliä tehtyä. Ei luovuteta. Ei luovuteta. Tää on vähän epätoivosta. Onko se epätoivosta? Joo. En varmaan olla. No kyllä varmaan olla. Taas meni yksi. No mikä? Kato kun meni tollanen. Kato. Onks toi tuolla? Onks se siihen? Ei nyt se tulee tuohon. Toinen puoli. Ei. No, mutta siinä väliin joku tämmönen. Onneksi tilanne se, että meillä on ruoka tuolla odottamassa, kunhan vaan nyt sitten saadaan tämä palapeli kokeilu. Viimeiset voimat meneillään. Tuommoista uskeeta on tässä. Tähän tuntiin menee viimeiset voimat. No voisitko sä, teekö sä vielä sellaisen projektin, että katot tuota, vielä tää koko setti läpi, kaikki reunapalat, käyt niinku yksi kerrallaan läpi. Katso, että mä voin sanoa, että mulla on ainakin viimeinen tunnin video. Eikä ole, kun tää on meidän, tää on alkusoitto. Tästä tää meidän tunnin tota, hieno tota. Tekis mieleen itkeä. No ei, tässä nyt tarvii itkemään ruveta. No kun sattuu silmiin. Sattuu silmiin.
Tuolla. Hei, tuli. Tuliko? Hyvä. Hei taas. Hyvä. No kato, kyllä sieltä lähtee rullaamaan. Usko pois. Usko pois, usko pois. Usko pois vaan. Ehkä mä vähän uskon. Ehkä mulla on vähän taikauskoa. Luottoa löytyy niin sanotusti. Taikauskoa. Nyt mä jotain teen. Olisiko? Ei. Ei oo, tää on puoliksi armaa ja puoliksi. Joo. No kyllähän tää nyt etenee ihan selkeästi. Tässä on hyvä. Me ei kato. Ai! Olisiko siitä nyt sitten meidän pelastus? Me on saatu aika paljon tätä reunaa. No se on kyllä hyvällä mallilla. Onko toi tuo? Ei se ole. Se varmaan kokeilikin sitä. Toi ei edes kuulu. Tämä on tämän kulma. Mä saan sun katsoa tällä hetkellä. Älä nyt. Täällä me voidaan sitten katsoa vielä tämän liven loppuun. Esittää tämä vielä. Live! Mä puhun kyllä ihan mitä sattuu, kun kello on jo olevinaan 8. Sun mielestä. Niin. Äitin päässä kello on 8. Äitin kello on vähän näköjään väärässä. Kesäajassa. Äitin pääkello on väärässä. Mä hei hyppään taas toiselle puolelle tekemään vähän niitä vaaleansilisiä. Hojo. Hojo, hojo. Kato samalla kamalla vielä. Ei ole enää kuin 17 minuuttia. Ei paha. Ei ollenkaan paha. Mä rupean oikeesti kotiin tekemään. Älä vaan rupee. Sattuu silmiin. Silmiinkö se sattuukin vaan? No kyllä sattuu. Voi se kyllä sattuu. Silmiinkö se sattuu niin vain? Mikä on ollut muuten musiikkiluokalla kivoin kappale, mitä on päässyt laulaa? Varmaan meidän luokkalaulu. Mikä se luokkalaulu on? Meidän luokka. Meidän luokka. Sen laulun nimi on Meidän luokka. Miten siinä niin kuin lauletaan? Meidän luokasta. Meidän luokasta. Joo, mutta osaat sä sitä ulkoa? En muista. Mä muistan vaan pari sanaa siitä. Mä sanon pari sanaa. En mä edes muista enää niitä. Eikö sä niitäkään muista? Ai jaa. Tämä on oikea viiva. Technoblade never dies. Sattuuko selkään? No itse asiassa nyt tällä hetkellä sattuu takareiteen. Mua sattuu tänne. Eikä palautteen tekeminen tänne, voi koskaan ja olla liian. Ja tänne. Liian hauskaa. Täytyyhän sinne vähän verta ja kyyneliä valua, että... Mistä pitää valua verta? No, palapelin tekemisen ansiosta. No mistä pitää valua verta? No, vaikka ninasta. No ei kai nyt semmos. Muuta pieni 5 minuutin levo. 5 minuutin levo. Oh! Jee! Hem. Tää sininen ei etene. Mikä vessassa? Käy veskissä. Tämä ei etene.
tulin takaisin. Mahtavaa. Siinä on odotettu. Kauan. No. 2 minuuttia. Joo. Juuri sen verran. Miten sä oot saanut eristettyä? Mä sain just itse asiassa kävi natsas aika kivasti. Mikähän se näissä nyt olisi ollut? Yksi meni. Laitetaan. Joo. 2 minuutissa saadaan yksi pala, niin varmasti niin tässä menee varmaan 5 tuntia. Riittääköhän sekään. No mutta onneksi meillä on nyt tunnin slotti ja tää tulee jatkua. Tää tulee jatkumaan, tää meidän projekti. Me tehdään niin pitkään videoita, kunnes tää on. Saadaan valmiiksi niin. Tämä. Ja me ei luovuteta. No, mä varmaan luovutan. Ei vaan, mä en ikinä luovuta. Hyvä Mauno. Hyvä Mauno. Nyt mä soitan teille vähän. Nyt on pieni soittotunti. Mä oon hyvä soittamaan. Mä vannon. Mä vannon. Eikö se ole? Koska mä oon niin huono siinä. Ei. Joo. Eikö joo? Ei se käynyt siihen. Kyllä käy. Kappa käy. Katohan se meni siihen. Taas löytyy. Kyllä se käy. Taas osu. Kene? No tohon oikeeseen. Tossa on tuolla. Oi! Onks toi sulle sinne sopiva? Ei. Eikö? Sanoin sille, ei niin, eikä. Oi pahus. Doi da doi da doi da doi doi da doi da doi da doi. Tumman sinisiä on tossa. Techno never dies. Tumman sinisiä palasia etsitään täältä näin. Clementoni. Clementoni, Clementoni, Clementoni. Tää on moikka vähän Misko. Katso samalla, että milloin meidän tän päivän... 10 minuuttia. 10 minuuttia enää jäljellä. No kyllä, tässä vielä ehditään ihan hyvin saamaan palapeli valmiiksi. Kyllä tämä on sitten vaikeaa peli. Hemmi soittaa. Ai soittaa, katkesko se? Ei. Ei katkenut? Ei katkenut. Okei. Okay. Mitä se multa olisi sitten tehdä? No sit se olisi vaan pitänyt edaa yhteen. Niin kuin. Mutta hyvä, ettei se katkenut. Eli meillä koko aikaa kello käy, Mauno. Tuus tekee vikat siirrot täällä. 51 minuuttia. Nyt loppukiri. Loppukiri! Miten me loppukiri tähän? No silleen, että me saatais tähän jotakin... Jotakin. Ei sä voi tehdä, mä voin vähän tehdä musiikkia. No tee sä musiikkia. Hyvä biisi. Hyvä biisi.
Pu-tu-tcha-pu-pu-tu-tcha-pu. Hei. Mieti, mulla on tunnin video tehty. Tunnin video. Mutta mikä on meidän lopputulema? Sä voisit, mä voin kohta, hei, jos meillä alkaa oikeesti se aika, kato, jes. Jos se alkaa se aika loppumaan, niin esitellään vielä siihen tuntiin tää meidän tähän asti saama taideteos. Ja sitten kerrotaan sitä meidän jatkosta, että tehdään tämä tästä niin monta videoa, että tämä on. Jätetäänkö me sitten tää tähän? Me jätään slotti tähän nyt tää meidän studio. Ja sitten me jatketaan vaan sitten, kun sille päälle satutaan. Ja mahdollisimman nopeasti tietysti yritetään saada tää, jotta katsojat saa kaikki jaksot nopeasti nähtäville, koska onhan tämä mielenkiintoista. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Ihan kuin joku yrittäisi salaa hakata minua. Olenko väärässä? Olenko väärässä? Olet. Se on joulupukki. Joulupukki, kun se siellä yrittää. Yrittää, yrittää. Ärsyttävää, kun ei tunnu menevä. Kesän lapsena. Se löytyi taas uusi. Kyllä tämä tästä, usko pois, etenee, vaikka se ei siltä tunnukaan. Ei. Käy kattokaan. Joo. Minuutti. Okei. No tota, pitäisikö mun irrottaa se sieltä meidän hienosta tota, pidikkeestä, niin sä pääset esittelemään tämän meidän aikaansaannoksen. No niin. Aika, it's the time! It's the time! No niin. Okei. Okay. Meidän tunnin aikaansaannos on, minä. On siis nälkänen Mauno. Ja täällä on hyvää yritystä. Täällä on hyviä letkoja jo saatu aikaan. Mutta tota, paloja on vielä ihan rutkasti jäljellä. Ja tämmönen kuva siitä piti tosiaan saada. Mutta tota, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, niin Mauno, sanoitko sä morot? No. Se olis moro, tilaa kanava, laita lika päälle. Jos oot katsonut tätä loppuosia, niin meihän laittaa se kommentti, että saadaanko me tää koskaan valmiiksi. Onne moro.